Muutamalla virityksellä haluaisin laittaa tämän päivän liikkeelle. Meillä oli eilen mielenkiintoinen seminaaripäivä ja siitä jäi monta ajatusta mieleen. Ja ensimmäinen viritys on tämmöinen, että mikä tässä leijuu? Ajatellaan semmoinen vähän niin kuin ilmapallo, mistä on pikkusen päässyt niin kuin jo kaasut, mutta joka pysyy suurin piirtein siinä oikealla korkeudella. Silloin ilmapallo on niin kuin parhaimmillaan. Että sitä voi vähän kiertää tälleesti ja mä sanon, että siinä leijuu ajatus. Ja mä jollakin tavalla tiedän, että mikä siinä leijuu. Ja ihmiset, jotka Twitterin kautta on vähän katsonut tätä touhua, niin tietää, mikä siinä leijuu. Nyt meidän kannalta on mielenkiintoista, että kosketaanko me siihen ajatukseen vai jätetäänkö tuohon. Eilen hallituksen puheenjohtaja Jorma Rantanen puhui paljon tästä taitavasta ajattelusta ja reflektoinnista, pohtimisesta. Niin yksi hirmuisen tärkeä osa pohtimista on tietysti se, että mitä me ylipäätänsä ajatellaan. Minkälaisia ajatuksia ruvetaan miettimään, mistä ne ajatukset meille tulee, mitä me niille tehdään. No nyt tässä on niin kuin yksi pallukka. Voisin vielä niin kuin tyrkkiä sen pois tästä, etten niin kuin koskisi siihen ja saataisiin se häviämään tästä. Tai sitten jos me niin kuin puhumaan sen julki, niin sitten se on pikkuhiljaa niin kuin minun päässä vielä enempi ja meidän kaikkien tietoisuudessa. Tämä ajatus niin kuin sujahtaa sisälle meitä. Mutta jätettäisikö se leijumaan tuohon vai tuntuisiko se siltä, että siihen voisi koskea? Näen innostunutta nyökkäilyä, joka tarkoittaa sitä, että niin kun suomalaisen yleisön kanssa ollaan liikenteessä, että ollaan niin kuin ihan villinä niin kuin siihen, että käydäänpä käsiksi, että mitä siinä oikein on. Siinä pallon sisällä on tämä Heikki Ihanninpoika Jyväsjoki. Eli kaveri, johonka me eilen törmättiin. Ensimmäinen tunnettu Jyväskylän asukki. Asuu Jyvässeudulla 1506. Me puhuttiin eilen siitä, että kuinka pitkäikäisiä yliopistot on, ja Euroopassakin jotkut yliopistot on jo 800 vuotta, eli ne on perustettu 1200-luvulla. Sanottiin, että Jyväskylässä olisi pikkusen vaikea ollut silloin perustaa yliopistoa, kun oli kohtuullisen vähän porukkaa, jos ensimmäinen nimetty henkilö täällä eli vasta 1506. No nyt sitten tämä varsinainen ajatus, jota aamulla tuossa virittelin ja pistin Twitterin kautta tulemaan, muuten tätä tilaisuutta voidaan seurata ja tässä voidaan keskustella myös Twitterin kautta. Se hashtag on hashtag JY isolla ja sitten day yhteenkirjoitettuna, JY day. Niin se varsinainen pointti tässä Heikki Jyväsjoen tapauksessa on se, että ajatellaan tilannetta, että meillä olisi mahdollisuus pitää pikkuinen tämmöinen graduistunto Heikin kanssa. 2 tuntia olisi varattu johonkin mielenkiintoiseen paikkaan, luultavasti tänne Agoraan, ja Heikki tulisi jostakin siihen ja joku meistä toisesta ovesta. Kohdattaisiin Heikki, niin kuin meillä olisi 2 tunnin sessio. Kaveri tulisi tuolta 1506-luvulta ja me tultaisiin tästä päivästä. Ja meillä olisi 2 tuntia aikaa niin kuin keskustella. Niin miten me tämä sessio rakennettaisiin? Ja ensimmäisenä mulle tietysti tulee mieleen, että laskentatoimessa ja kirjanpidossa on hirveän hyviä viitekehyksiä ja kohtuu tuoretta tavaraa. Et varmaan sen 2 tuntia voisi käyttää niin kuin luennoimalla ihan näistä viimeisistä. Arvattavasti tasapainotetun mittariston eri osatekijät kiinnostaisi. Jos markkinointi-ihminen olisi, niin tiedä mihinkä kaikkeen se johtaisi. Mutta niin kuin aika mielenkiintoiselta tuntuu. Ehkä semmoinen perusvinkki, minkä jotenkin voisi sanoa, niin ehkä voisi olla ihan hyvä kuunnella, mitä Heikille kuuluu. Että sekin voisi olla aika mielenkiintoista. Ja tässä liikutaan nyt niin kuin tämän Avans-johtamiskoulutuksen niin kuin koulutuksen ytimessä. Meidän koulutushan on lähinnä niin kuin aikuiskoulutusta, ihmisiä eri organisaatioissa. Ja silloin se juttu useinkaan ei ole se niin kuin pelkästään se viimeisin viitekehys ja teoreettinen ajattelumalli, vaan se, mikä on se ihmisen elämäntilanne siinä omassa ympäristössään ja kuinka hän voi asioita soveltaa. Ja sitä yritetään ajatella ja ymmärtää. No se oli ensimmäinen tämmöinen ajatuskupla. Toinen asia, minkä ajattelin ottaa tässä aamulla esille, ja se liittyisi tuohon
dekaani Jukka Pellisen oliopohdiskeluun, jota eilen lähdettiin käymään pikkusen läpitte. Ja rupesin miettimään sellaista asiaa, että kuinka tärkeä yliopisto on meille. Että kuinka paljon meidän kaikkien ajattelussa on asioita, jotka on jollakin tavalla vuosisatojen aikana kehitetty yliopistoissa. Mikä on tavallaan se ajattelun markkinaosuus, mikä on syntynyt yliopistoissa? Mitä meidän päässä tapahtuisi, jos yliopistovaikutus kiskottaisiin pois? Kuinka paljon sieltä lähtisi pois? Mitä sieltä lähtisi pois? Veikkaan, että sieltä lähtisi niin kuin valtava määrä. Tietysti ihmiset ajattelee koko ajan ja tutkii koko ajan kaikissa paikoissa, mutta ehkä yliopisto on kuitenkin niin kuin ajattelun ja tutkimuksen kannalta niin kuin hirmuisen tärkeä laitos. Ja tässä tullaan niin kuin omalta osaltaan siihen Jukan niin kuin oliopohdintaan, joka tarkoitti sitä, että yhdestä näkökulmasta, että kuinka me voidaan rakentaa erilaisia organisaatioita ja yhteenliittymiä, joiden kautta tehdään erilaisia asioita. Ne voi olla tietysti hirveän konkreettisia, me kokoonnutaan joidenkin konkreettisten asioiden ympärille, on koulutusta, hanketta, kehittämistä, asioiden eteenpäin viemistä. Mutta tuon olioajattelun taustalla on myös tämmöinen niin kuin hirmuisen mielenkiintoinen ilmiö, joka liittyy siihen, että miten me hahmotetaan maailmaa. Että tavallaan niin kuin yliopisto ja tutkimus on koko ajan niin kuin hyvinkin sisällä meidän kaikkien ajattelussa. Ja myös se luo varmasti pohjaa siihen, että mitä kaikkea nämä oliot voi itse asiassa olla. Millä tavalla me voidaankaan ajatella asioita ja kehittää yhdessä asioita.